No niin, Sappitse, se on 3. osa minun Minecraft Let's Playstä ja nyt minä löysin takaisin tänne minun talloon ja laitoin siitä vähän vanaa tulemaan ja nyt menen nukkumaan. No niin. Joo, minä todellakin siis laitoin tuon Peacefulille, koska muuten mä olisin kuollut nälkään, joka ei olisi ollut hyvä asia. No, katsotaan nyt, että milloin nämä olisi tällä valmiita. No nyt ei ole enää nälkä ja on hyvä mieli, joten mihiskäs minä nyt sitten tai mitäs minä nyt tekisin. No, voisin jatkaa tätä farmia tai farmin tekemistä ja alkaa vaikka tähän tekemään jonkinlaisen aivosen. Ensin me nyt on tekemässä kyllä pari kivihakkua, koska eihän tällä puuhakulla pääse mihinkään. Jos vaikka tulemaan rautaa vastaan, niin kun ei ole kivihakkua, niin sitä ei voi ottaa, niin sama tehdä nyt heti semmonen puuhakku. Niinpä teen 2 saman tien. Ja nyt mie skippasin kohan, kun mie menen tuonne alas asti. No niin, mie siis sitten päätin muuttaa pois sieltä viidakosta, kun ei sieltä löytynyt mitään. Sitten kun täällä on lunta, niin tämähän näyttääkin paljon enemmän Suomelta, koska se siitähän oli Finland. Siis tämän maailman seed on Finland. Mutta kumminkin tapetaan sitä kanaa, otetaan siltä nuo ruuat. Ja sitten täällä oli semmonen pikku kuoppa homma. En tiedä, onko tämä isompi kuin vain kuoppa. Ja katsotaan. Eli on tämä siis vain kuoppa, mutta se asia nyt oli, että täällä on rautaa, ja sehän on tietenkin vain hyvä. Niin voi tehdä sitten rautatavaraa. No niin, ja sitten vielä täältä. Noin. Se vaan mulla on vieläkin ongelmana, että kun täältä ei näytä löytyvän tätä hiiltä mistään. Mistähän kyllä tarvii aika paljon, kun tulee yö tai sitten kun lähtee jonnekin kaivamaan, jonnekin luolaan tai tekemään ihan omaa kaivusta, niin niitähän tulee tarvimaan aika paljon silloin, mutta eipä mie menen tänne päin ja kato, jos täältä löytyisi jotain kehittävää. No täällä on joku tämmönen pikku juttu. Löytyisiköhän täältä vaikka hiiltä? No on se vain kumma, kun ei edes hiiltä löydy. No entä tämä sitten? Tuolla mitään. Ei. Entä tämä? Tämä näyttää vähän paremmalta. No niin, siellä näkyy jo hiiltä. Ja rautaa. Tuo pudotus ei kyllä houkuttele yhtään. Onko siellä joku mies? Onhan siellä. Kuulisin ainakin.
Hyvä, täältä löytyy vähän enemmänkin tää hiiltä. Ja tuossa on sitten vielä rautaa. No se nyt kyllä taisi tipahtaa tuonne alas, mutta ei se nyt haittaa, koska mulla on jo sitä rautaa ihan tarpeeksi. Tämä hiili nyt on kyllä kova sen. Eipä skippaan sitten tämän kohan. No. Tässä ottaa vähän näitä sikumoja. No, ihan sama. Mutta. Missä se nyt minun talo nyt taas oli? Ja tuolla. Jaa, se oli vain kukka. Ja tuolla on taas tuolta viidakkoa. Tämä ei paljon kun on siellä. Ja nyt mä ajattelin, että täällä on tämmönen minesäfti. Niin, että mie niin teen sittenkin tähän taloon. Mie skippaan nyt senkin kohan, kun mie teen sen talon. No niin, tässä nyt on tämmönen uusi talo, jossa mie nyt yritän pysyä ainakin vähän aikaa. Enköhän mie pysy, kun tuolla oli semmonen kaivos. Vanha homma tai semmonen vanha kaivos. Ja sieltä näyttää ainakin löytyvän paljon tavaraa. Tässä mistä tekisin. Kirveen. No niin, teen sitten lopettaa tämän jakson tähän. Peace out.